Liittyen tuohon meidän sisään spiikkaamiseen, jotain oli luettu netistä meidän tarinaamme, ja tässä voisi olla siihen vaikka jatko-osa. Katsaus parisuhdetilanteeseen. Ei pelkästään meidän. Et ole vastaus mun huutoni, et voi mua pelastaa. Et tyhjentää voi mun maljaani, sen pohjaan juodassaan. Et ole kaikki mistä teille, mutta annat sen mitä ansaitsee. Seuraava kappale on tuolta 90-luvun puolesta välistä. Ehkä joku muistaa niin kauas. Ilen biisiin tekstin teki silloin pyynnöstämme Mikko Kuustonen. Sopii hyvin tähän tuuleen. Ehkä muistan liikaa. Ehkä pakenen, valon kierrän kaukaa,
yötä kuuntelen. Ei älä tule vastaan, minä odotan. Soitolla salaa.